Moikka! Kiva kun löysit tämän videon pariin. Teen jälleen tällaista kanavoitua korttitulkintaa. Ja tähän on jaettu nyt jo valmiiksi nämä kortit ja laitettu esille tähän tavallaan niin kuin tällaiseksi pohjakorteiksi. Illumination, valaistuminen ja sitten fresh approach, vähän niin kuin uusi tavallaan lähestymistapa tai uusi näkemys. Ja nuo kortit on tästä Nature's Whispers-pakasta. Ja tässä ensimmäisessä rivissä on tästä Spirit of the Animals orakkelipakasta kortteja. Ja täältä aloitellaan. Ja täällä on Puffin, partnership, ystävyys, kumppanuus. En muista mikä lintu tämä onkaan suomeksi. Muistan kyllä, että olen nähnyt näitä luontoelokuvissa ja nehän asuu siellä kallion jyrkänteillä tai tekevät sinne pesänsä. Ja tällä kerrotaan meille tällä kertaa kumppanuudesta tosiaankin. Ja myöskin siitä, mitä tässä kortissa kerrotaankin siitä, että koska nämä linnuthan on tällaisia upean värikkäitä ja näyttäviä ja varmaan ovat ylpeitä itsestään, niin olethan sinäkin ylpeä omasta itsestäsi ja ole rohkeasti juuri sellainen värikäs oma itsesi kuin olet. Ja tulet kyllä silloin, kun olet se autenttinen oma itsesi, niin tulet silloin myös löytämään sen kumppanin, ellei sinulla jo olekin, niin, tai ystäviä, jotka värähtelevät sillä samalla taajuudella, jotka ovat myös löytäneet ne omat parinsa ja antavat niiden loistaa aitoina, upeasti. Ole se värikäs itsesi, joka olet. Sieltä syvimmiltäsi, eikö niin? Ja sitten täällä tulee tiikeri, fire. I am bold and brave. Ja muutakin siinä kerrotaan. Eli olen rohkea. Ylväs ja rohkea. Eli tätä rohkeusteemaa. Vähän niin kuin tuossa äskenkin oli, että oli rohkeasti oma itsesi. Ja tässä nyt tuodaan edelleen esiin sitä, että ota se oma voimasi käyttöön ja haltuun ja anna sen näkyä ulospäinkin. Ei sellaisena röyhkeytenä, ei niin, vaan sellaisena sisäisenä voimana ja rohkeutena. Se on kyllä sinussa. Kyllä se on. Ellei se ole vielä näkyvissä, niin sinä saat sen kyllä näkyviin, mikäli niin haluat ja valitset. Se on sinun elämäsi, sinun valintasi. Ja sitten täällä on Loon, intuitive, eli kuikka. Listen to the song in your soul. Trust your intuition as you have a way of knowing. Ja muuta tekstiä intuitiosta. Luotathan siihen intuitiosi ja siihen, että mikä sinua kutsuu elämässäsi. Ja sinun intuitiosi todennäköisesti kehottaa sinua myöskin olemaan se aito oma itsesi, mihin nämä kaksi edellistäkin korttia kehottivat. Löytämään ne kaikki värit itsestään ja olemaan sitä rohkeasti ja kuuntelemaan sitä intuitiotasi. Ja seuraavaksi on tästä Wildwood Tarot-pakasta tarotkortteja. Ja täältä aloitellaan. Täällä on ensimmäisenä Fire of Bows, eli niin kuin noiden sauvojen 5, voimaantuminen, empowerment. Jälleen siitä voimaantumisesta, voimasta, omasta tahdosta, oman itsensä toteuttamisesta rohkeasti.
Ehkä käyt sellaista kamppailua nyt parhaillaan, koska tämä Savojen vitonenhan on vähän sellaista kamppailua. Ehkä käyt kamppailua omassa sisimmässäsi siitä, että mitä uskallat näyttää ulospäin. Uskallatko olla autenttinen oma itsesi, tuoda itseäsi esiin, tuoda mielipiteitäsi esiin rohkeasti. Tämä on sellainen kortti, joka kertoo siitä, että kyllä sinun kannattaa valita niin, olla rohkeasti se oma itsesi. Jättää ne sisäiset taistelut tästä asiasta taaksesi ja luottaa itseesi. Ja tässä on sitten seuraavana The Moon on Water 18. Tämä voisi olla vähän niin kuin kuukortti perustaroteissa. Mutta sinne se kuu valaisee sitä vettä, tavallaan niitä, ja heijastuu vähän erilaisina tuolta veden pinnalta. Ja siellä on monenlaisia varjoja näkyy tuossa kuuta vasten. Tämähän on vähän sellaista sisäistä työskentelyä, jota olet varmaankin käynyt elämässäsi. Sillä todennäköisesti olet sellainen herkkä, intuitiivinen, syvällinen ihminen, joka tätä katselet, jolle tämä on suunnattu. Niin sinä olet varmaan tehnyt tätä tavallaan niin sanotusti sitä työtä itsesi kanssa, tutustunut itseesi syvällisestikin jo. Ja ehkä se työ jatkuu vielä, ainakin meillä useimmilla se jatkuu läpi elämän. Se itseensä syvällisesti tutustuminen, se, että käy sitä kaikkea läpi, mitä on tässä elämässä kokenut ja oppinut. Ja aina tulee niitä uusia kokemuksia ja kaikenlaisia asioita eteen elämässä. Ja jälleen saa työskennellä oman itsensä kanssa lisää. Ja myös se sellainen varjotyöskentely on todella tärkeää, mihin tämä kortti kyllä viittaa. Ehkä olet sitä tosiaan jo tehnytkin, mutta ehkä se vielä jatkuu. Ja se itseensä syvällisesti tutustuminen. Ja niin sitä kautta myöskin tulee se rohkeus olla ihan oma itsensä. Ja todellakin näyttää ne kaikki värinsä maailmalle rohkeasti. Ja seuraavana täällä on Nine of Bows, Respect, eli vähän niin kuin Savojen 9, kunnioitus. Onpas voimallinen kortti. Odotathan, että sinua kohdellaan hyvin ja arvostavasti. Älä suvaitse minkään muunlaista käytöstä itseäsi kohtaan, ainoastaan arvostavaa, kunnioittavaa käytöstä. Sulje kaikki muunlainen pois elämästäsi niin paljon kuin se vaan on mahdollista täällä maailmassa. Arvosta itseäsi niin paljon, että et koskaan hyväksy muunlaista käytöstä itseäsi kohtaan, vaan laitat selkeät rajat. Ja seuraavana täällä on Queen of Bows, Hare, eli jänis. Ja täällä on vielä Savojen kuningatarkin. Kylläpäs tähän nyt tulee sauvoja. Tällä halutaan kertoa sellaisesta, että jälleen siitä itsensä arvostamisesta ja siitä, että olet edennyt jo pitkälle elämässäsi ja arvostathan sitä itsessäsi, sitä kaikkea työtä, mitä olet tehnyt itsesi kanssa. Ja anna sen oman arvosi myös näkyä ja sen, että arvostat itseäsi. Ja sitten täällä on
narri, the wanderer, vähän niin kuin vaeltelija, seikkailija. Narrihan on vähän sellaista, että lähtee rohkeasti aina uuteen ja tavallaan vähän niin kuin puhtaalta pöydältäkin. Ja että mikäli on tapahtunutkin jotain epämukaviakin asioita tai asioita elämässäsi tai että on ollut sellaisia vesiperiä niin sanotusti, niin se, että lähde uudelleen vaan uudella innolla uuteen ja kokeilemaan ja luottaen siihen omaan itseesi ja siihen, että opit kyllä ja selviät kyllä ja tartu rohkeasti uusiin tehtäviin, eikö niin? Ja sitten meille tulee vielä tästä Sonja-enkelipakasta jokunen kortti. Mitä valosta ja rakkaudesta halutaan meille vielä viestiä näillä korteilla? Tästä. Tuli näin päin. Tuleeko tästä muuta? Nämä kaksi. Tuliko ne näin päin vai? Näin. Ja täältä aloitellaan. Puhdistuminen. Puhdistan itseni ja ympäristöni. Tämäkin viittaa siihen sisäiseen työhön myös. Siihen, että asioiden läpikäyminen myös samalla puhdistaa sinua. Puhdistaa sinua tässä nykyisessä elämässäsi. Ja se voi puhdistaa myös sukusi karmaa, menneiden elämiesi karmaa. Se, että käyt sitä sisäistä varjotyöskentelyä itsesi kanssa. Kohtaat erilaisia asioita ja käyt ne läpi. Ja sen jälkeen niistä voi päästää irti ja jatkaa eteenpäin. Tämähän tarkoittaa myös sellaista, että on hyvä myös puhdistaa välillä kotinsa ja oman itsensä ja pyytää tähän enkeleiden valonauttajien apua. Puhdistaa ne vanhat energiat itsestään ja asuinympäristöstään. Ja seuraavana täällä on levollisuus. Mieleni on tyyni ja rauhallinen. Olethan rauhassa oman itsesi kanssa. Olet tutustunut itseesi varmaan jo hyvin. Ja silloin, kun olet tehnyt sitä riittävästi ja hyväksynyt itsesi sellaisena kuin olet, niin löydät myös sen levollisuuden, sellaisen tyytyväisyyden omaan itseen ja elämäänsä. Tässä myös kiitollisuus on tietenkin oleellista, että on kiitollinen siitä elämästään ja siitä, että saa elää juuri sinä ihmisenä, mikä olet. Juuri siinä elämäntilanteessa, missä olet. Sillä kaikesta voi myös löytää kiitollisuutta. Kaikkia kohtaan. Ei ehkä juuri silloin heti siinä hetkessä, kun niitä kokee. Ehkä hankalia asioita. Mutta myöhemmin kyllä. Sillä me olemme tulleet tänne oppimaan kaikista asioista. Niistä kaikista asioista, joita eteemme elämä tuo. Niistä ihanista asioista hän on helppo olla kiitollinen ja niistä kannattaakin nauttia täysin sydämin. Ja sitten täällä on, et ole yksin, enkelit kulkevat vierelläsi aina. Et todellakaan joudu käymään tätä elämää läpi yksin. Vaikka sinusta saattaa siltä joskus tuntua, että olet yksinäinen ja yksin asioittesi kanssa, niiden hankaliakin asioiden kanssa. Mutta oikeastihan näin ei ole.
Ehkä sinä jo tiedätkin ja tunnistat ne energiat. Ehkä tunnistat, että lähelläsi on enkeleitä ja valonauttajia. Mutta ellet tunnista sitä, niin he ovat kyllä silti läsnä. Sinua tuetaan ja sinua autetaan. Sinä et ole koskaan yksin. Sinulla on aina apujoukkoa ympärilläsi. Muista myös rohkeasti pyytää apua ja voit myös antaa huolesi kannettavaksi sinne enkeleille tai äitimaalle. Päästää irti vanhoista energioista, mistä tuossa jo puhuttiinkin. Ja siihen saat myös apua tuolta korkeimmasta. Pyydä rohkeasti apua. Tuleeko vielä joku kortti? Täältä tulee vielä joku kortti. Ilmeisesti. Tästä. Rohkeus. Uskalla luottaa intuitioosi. Tästä rohkeudestahan tuossa on ollut jo puhettakin ja nyt sitä vielä tuodaan tähän loppuun esiin, että eläthän rohkeasti. Tätä ainutlaatuista elämää, joka sinulle on annettu. Me ollaan tultu tänne kokemaan ja iloitsemaan, nauttimaan tästä elämästä. Niin, kaikkina kokemuksineenkin arvostathan elämääsi sellaisena kuin se on. Ja muista sekin, että kaikki on muuttuvaa. Mikään tässä maailmassa ei ole pysyvää, vaan kaikki tulee ja menee. Kaikki tilanteet tulevat ja menevät. Kaikki tunteet tulevat ja menevät. Joten siksikin on tärkeää olla juuri siinä hetkessä, mikä kulloinkin on käsillä. Mahdollisimman paljon. No, toki näitä neuvoja on helppo antaa sieltä valosta ja rakkaudesta, sieltä aivan toisenlaisista energioista kuin mitä me elämme täällä maan päällä. Mutta silti ne on aiheellisia ohjeita ja hyvä ottaa huomioon ja kuunnella niitä. Vaikka niiden toteuttaminen tällä maapallolla onkin välillä haastavaa. Ja tällainen tulkintakanavointi tällä kertaa. Toivottavasti tämä oli sinulle antoisa. Ja tosi paljon kiitoksia siitä, että katselit tämän videon. Ja hienoja jos peukutat ja laita ihmeessä kommenttia ja tilaile, jos vaan siltä tuntuu, että tämä oli sinulle puhuttelevaa. Ja kaikkea hyvää sinulle, iloa ja valoa elämääsi. Palaillaan taas. Hei hei!